Tervepä terve. Minä olen vahva. Joo, toi on mun pelinimi, älkää katsoa tuota. Tänään mä pelaan Fortnite Battle Royalea. Täällä on semmosia kuin Wastelander Challenge. Ei se nyt kovin vaikea voi olla. Niitä on 4 erilaista. Ja ne löytyy tietyissä paikoissa mappia. Mun mielestä tuolla on yksi. Sitten tuolla on yksi. Tuolla yksi. Mä en tiedä missä se viimeinen on. Kai mun pitää etsiä se arpoo yhden niistä 4 haasteista. Ja mä koitan voittaa pelin samalla kun mulla on se haaste. Mä en oo mikään kaikista paras. No niin, tässä se on. Health and shield items not usable. Eli mä en voi hiilata. Eli tää on turhaa, en mä tarvitse tätä. Okei. Vois sanoa, että en oo kovin vahvoilla tässä hommassa. Okei. Kerätäänpä nyt loottia sen verran. Nice. Se on Pro Masteri YK7. Ai niin joo. No, ei sitten. Mä olin käyttämässä noita. Se on ihan ok. Oliko sitä aika hyvää loottia? Miten täällä tulee näin paljon loottia? Wow. Onko vielä reset paikkaa jää? Mä menen tonne. Oh no. Okei. Siinä on barreli. 2. Hei, slurprekka. Täällä ei saakin slurprekka, mä tiedän. I know these places. Wow. Okei. Ei ressi. Se onko tää minimappi? Where's the slurp truck? Tyyppi. Tää on robotti. Tää oli robotti. Mä hiistä. Mä voin hiilata. Miten mä tuun ikinä voittaa tämmösen? Ei, kyllä mä nyt joskus voitan. Ahaa! Siirittäkää. Repail. Ei mulla auto. Mulla on auto. Multa-asemalle määrässä. Stormi on vaan... Ahaa, täällä on tämmönen mööpeli. Nää botteja. Okei. Tää on hyvä. Wow. Mitä? What? Mitä hei? What the hell? Okei. Onko se? Tossa medalin mitä? No. Ai. Aivan. Hiilailes. Toinen. Ännen. Silloin se 2 varmaan aukas. Ei saa. Me saa. Wow. Okei. Kiammu. Ottakaa tää botti. Tää tekee. No niin, sitten täällä joku. Okei. Se on siinä. Lähe. Hello my friend. Nyt se lähti kiitä. No jaa, se pääs kannattaa. Tässä kato meikä poika. Pedalin. Okei, sieltä. Sä missas. Paska. Nyt otan nopea legend. Prosetti siitä. No en mä kyllä halua sitä, kun ei poraa.
Mä en halua smokea. Moro. Käti stiilan lootit. Käti pellin lootit. Ai. Kyllä se itteekin männis. Mä menen läpeltään. Nitro. Kato mikä mesta. Mitä ne puhuu? Mun auto jäi sinne. Oh no. Tossa on mulle uusi. Missä tuolla fight on? Tuolla. Hei, me kehittää kyllä. Enkä hittää näin kauan. Kiitos. Tuossa. Miss? Hit. Conductor hand cannon, mythic hand cannon. Tätä voi vissiin käyttää pumppunakin. Tää tekee aika paljon. Päätään niinku tekee niinku bodyshot. 203. 89. Tää on paljon parempi. Mulla menee aika hyvin jo itse asiassa. Ja tää robotti kuoli. Missä se on? Ei osunut. Ai. Nyt se on tuossa puun takana tolla. Hei nyt. Bruh. Ei shit bro. Hetkona. Bruh. Mä et tätä tullut tänne, mä olisin niin jäänyt. Ehkä. Tää on kyllä ihan liikaa puita. Mä en näe mitään. Missä mun kaverit on? Se räjähti heti. Makia homma. Oho, miksi tää reloadaa? Jarrutti meikää. Autoilijatyyppi plus sitten toinen. Ai palli! Mä oikeesti tiennyt, että tuon pelaaja. Mä en saa ottaa ylimääräistä tai turhaa damagea. Onks tää en yhtään? Okei, mä just sanoin, että turhaa damagea. Mistä tuolla on tapahtunut? Mistä tää ampuu mua? Ah, tuolta. Taas siinä. Ai, tolla on toi varmaan paski asia. Toi hittää seiniä läpi 4. Mä voin hiilata ollenkaan. Missä se toinen on? Jaa, tuolla. Terolta. Mä en koko ajan turhaa damagea. Mä alueella. Mulla on niin lovi. Jos mä klutsaa tällä handcannonilla, niin tää on tässä. Oh no. No, älä nyt meikää. Se mun aimi. Okei. En mä voinut sille mitään, mä en voinut hiilata. Mä olin liian huono pelaa. No ensi kertaa sitten.